nyt oli vähän kiire, mutta tarvitsen sen käsin, niin helppi. Niin vapisen, se on. Se siitä... No nyt mä tarvitan tätä, että... No nyt lyöt sen pois, joo, nyt lyöt pois. Miten menee, Riku? Vittu, hyvin alkoi mennä. Tulee vähän jotain näkyvää ja koko ajan tätä saatana naftatankin tekemistä. Let's do this.